Heippa hei! Multa kysyttiin neuvoja, vinkkejä ja ohjeita kestävän vanhojen tanssimeikin tekoon. Ja kysyjä kertoi, että hänellä on vihreät silmät, ruskeat hiukset ja vaalean sininen mekko. Ja tässä meikissä mä nyt enimmäkseen keskityin sitten korostamaan niitä vihreitä silmiä. Ja tein ihan käytännössä smokey meikin. Tähän meikkiin mä käytin 5 eri luomiväriä. Joista mä selitän useimmista, että minkä takia mä valitsin juuri sen sävyn näille vihreille silmille. Mä käytin vaaleanpunaista, tummaa ruskeaa lumenelta, utuisin silmin duosta, Flormarin luomiväriä, tää on tämmönen ikään kuin luumuväri. Ja mä en kyllä ainakaan saa täältä selville, että mikä sen värin nimi tai numero olisi, mutta tuolta se näyttää. Sitten käytin vähän Wet n Wildia sekä 88 paletista mattaa vaaleita väriä. Ja kaikilla ihmisillä kannattaisi olla meikkipussissaan ihon värinen, mutta hieman omaa ihon sävyä vaaleampi matta luomiväri. Sen lisäksi, että kannattaisi olla myöskin matta ruskea väri. Mutta se siitä meikkipussiohjeistuksesta. Nyt sitten tähän kyseiseen meikkiin. Aloitetaan silmämeikistä, koska silloin voi helposti pyyhkästä pois kaikki, mikä tipahtaa ylimääräiset tähän poskille, eikä tarvitse tehdä uudestaan naamameikkiä niiltä kohin, mistä on pyyhkässy. Ja silmämeikki on hyvä aloittaa pohjustusaineella. Mä käytän Urban Decay Primer Potionia, joka on yksi YouTube-maailman suosituimmista silmämeikin pohjustusaineista, ja tätä saa muun muassa beautyway.com-nimiseltä nettisivustolta. Suomessa tätä ei myydä missään, mutta useiltakin nettisivuilta tosiaan saa. Mä oon ite tilannut beautyway.comista muutaman kerran. Eli mä pistän sitä pohjustusainetta luomille ja ihan tuonne kulmakarvaan saakka ja myöskin sinne silmän alapuolelle. Ja sit sen jälkeen levittelen sen tasaisesti siihen luomelle. Silmämeikin pohjustusaine auttaa nimenomaan silmämeikkiä pysymään paikallaan koko päivän. Ja sit myöskin se saa siihen päälle laitettavat luomivärit paljon, näyttämään paljon vahvemmalta. Ja koska mä oon tekemässä meikkiä vihreille silmille, niin mä aloitan vaaleanpunaisella. Vihreä ja punainen on vastavärejä, mutta koska yleensä kukaan ei halua käyttää ihan kirkkaanpunaista luomiväriä, mumma juttu, paitsi minä, niin vaaleanpunainen on semmoinen hyvä vaihtoehto. Tässä on Maybellinen duo nimeltä Amethyst. Ja sitten toinen vaihtoehto mulla olisi Lumenen Natural Code Babe niminen luomiväri, josta mä siis käyttäisin tätä vaaleita. Tässä on aika kevyt se väri. Sitten tämä Maybelline heijastaa hieman enemmän ehkä valoa. Mä pistin kyllä molempia tähän kädelle, mutta ei niitä varmaan hirveästi näy. Molemmat on yhtä huonoja tai hyviä. Mutta joka tapauksessa mä käytän sellaista erittäin vaaleita vaaleanpunasta, eli käytännössä siinä on se sävy, mutta et se ei näytä silti siltä, että hei vaaleanpunasta luomiväriä. Sitten mä saan sen vaaleanpunaisen luomivärin tosi vahvasti pysymään kiinni, jotta mä saan näistä halvoista luomiväreistä enemmän sävyä irti. Mä käytän siihen alle voidemaista luomiväriä. Tää on Color Workshop-paletti. Ja mä käytän sitä voidemaista väriä erittäin kevyesti. Mä tavallaan vois kai sanoa, että se kakkospohjustus. Eli toi Urban Decay Primer Potion pitää ton voidemaisen värin paikallaan. Mut sit tää antaa hieman sävyä plus enemmän sellaista vielä tarttumapintaa, koska se on tosiaan niin voidemainen. Vastaava tuote voisi olla niinku tämmönen kynä, jos löytyy jostakin luomivärikynä. Mutta näihin voidemaisiin pohjustajiin tarvit kyllä ehdottomasti sen varsinaisen silmämeikin pohjustusaineen alle, koska nää lähtee tosi helposti vetäytymään tänne luomivakoon. Eli jos haluat vain yhden pohjustajan, niin ota sitten se. Niin sit kannattaa ottaa se varsinainen silmämeikin pohjustusaine ja unohtaa nämä värilliset pohjat. Tai sitten voi yhdistää molemmat. Mä oon nimittäin, okei, tästä mulla ei taaskaan ole sellaista varsinaista henkilökohtaista kokemusta, mutta nämä Goshin, tai että on mulla jonkun verran. Eli Goshin tämmönen Waterproof Love That Copper, siis tämä kyseinen. Näitä löytyy kai eri värisinä, tällainen tikku. Eli tavallaan iso kynä, jota voi kanssa laittaa vähän siihen luomelle. Ja ilmeisesti sen pitäisi toimia ihan niin kuin
valmiiksi tavallisena pohjustajana sekä värillisenä pohjustajana, mutta en ota siihen kantaa, mä oon muutaman kerran sitä käyttänyt ja se on ollut, toiminut ihan kohtalaisen hyvin, mutta se ei ole mulla käynyt läpi minkälaista tulikoetta, joten en vanno siihen, että se toimisi. Tosin ystäväni, jolla on öljyiset luomet, sanoi, että se on ollut erittäin hyvä. Ja sitten edetään siihen varsinaiseen luomiväriin, eli otan sieltä sitä hailakkaa vaaleanpunaista sävyä runsaasti siveltimään, joka on jäykkä. Eli sillä voi taputella sitä luomiväriä luomelle. Ja aloitan sisänurkasta ja etenen ihan tänne ulkonurkkaan saakka. Ja tosiaan liike on taputteleva, koska silloin mä saan enemmän sitä luomiväriä jäämään siihen luomelle. Mä otan tätä samaa vaaleanpunasta ja lähden viemään sitä myöskin tuonne alaluomen puolelle. On hyvä käyttää tavallaan sitä siveltimen ihan kärkeä. Eli sen sijaan, että taputtelisi sitä tällaisessa lättämässä asennossa, niin asettaa sen siveltimen kohti suoraan sitä silmän alarajaa vasten. Sitten luomivako on ehdottomasti mattaväri. Helmiäisväri pullauttaa tätä kohtaa sieltä ulos, mikä ei välttämättä ole hyvä juttu. Luonnollisesti erityisesti valokuvissa se salama heijastuu helmiäisväreistä helposti. Sitten otetaan semmoinen pieni sivelin, tämä on aika pehmeä, tai joskus asettu H&M:ltä ikuisuus sitten. Ja mä otan lumenen utuisin silmin duosta sitä tummempaa ruskeaa. Paitsi että tämä ruskea on melkein tumma luumuvioletti, paitsi että mä en kerta kaikkiaan saa selvää, että onko se ruskea vai onko siellä enemmän violettia, mutta hyvin toimii. Eli koska siinä on se sellainen violetin häivähdys, niin se toimii vihreille silmille erittäin hyvin. Ja sitten hahmotellaan ulkonurkan V. Ja tämä kyseinen luomiväri on pehmeä ja tumma ja runsaspigmenttinen. Joten sen lävittäminen kannattaa aloittaa niin, että pistää tosiaan tavallaan niitä viivoja sinne. Hahmottelee vaan sen veen. Eli käytännössä mä etenen täältä silmän ulkonurkasta, koska tämä on joku yksi neljäsosa siitä luomirajaa pitkin tänne sisälle päin. Ja sitten vedän sieltä samasta ulkonurkan V-kulmasta siihen luomen reunaan. Ja sitten mä alan tällä samalla pienellä siveltimellä vähän sen häivyttää sitä. Mutta mä vaihdan kyllä kohta suurempaan siveltimeen, koska mulla ei riitä kärsivällisyys siihen, että mä kävisin tällä samalla pienellä siveltimellä niin kauan tätä rajaa läpi, että mä saisin sen häipyvän nätisti. Etenkin koska tää kyseinen luomiväri tämän pohjustajan kanssa, niin se tarttuu tiukasti kiinni. Ja siitä tulee suht helposti epätasainen. Nyt kun siellä on se V, niin mä vien sitä tällä siveltimellä tonne iiriksen reunaan asti. Oliko se nyt iiri? Joo, koska sit siinä keskellä oli mustainen. Edellisestä biologian tunnista alkaa olla hieman aikaa, ja mä en koskaan ollut kovin hyvä biologiassa, joten korjatkaa ihmeessä, jos mä käytän ihan vääriä nimityksiä. Ja nyt kun mulla on tää siveli kädessä, niin laitan jo valmiiksi vähän sen myöskin tänne alaluomen rajalle. Niin, että se kohtaa sen vaaleapunaisen siellä. Täällä ulkonurkassa sitä voi häivyttää hieman, niin samalla saa vallattua sille silmälle, ikään kuin vallattua sille silmälle lisää tilaa kasvoista, eli saa sen näyttämään suuremmalta. Sitten mä nappaan ihan puhtaan ja pehmeän ja pörröisen siveltimen, tää on Sigman 224. Ja esimerkiksi MAC valmistaa myöskin vastaavia. Ja sitten hupsutellaan sen takia, että hupsuttelu on itse asiassa ihan eri juttu. Mut kun mun mielestä tää sivellin on semmonen hupsuttelusivellin, siis niinku humps. Ja sitten sillä isolla siveltimellä, pehmeällä siveltimellä käydään sitä luomiväriä läpi, eli vaan se tuulilasin pyyhin liikkeitä niin, että se
häipyy. Ja sitten kevyesti samalla nostetaan ylöspäin. Tai siis, että nostetaan sitä siveltimen liikettä ylöspäin sieltä vauhasta tänne ylöspäin. Ja kevennetään sitä otetta siitä siveltimessä. Sitten mun ensimmäinen vaisto olisi käyttää CoverGirlilta tällaista luomiväriä. Mä nyt vaan mainitsen sen, koska siitä tämä lähti liikkeelle, mutta koska Suomesta tätä ei saa, niin korvataan se Flormarin luomivärillä, joka on aika lailla samanlainen. Ja se on tollanen punertava luumun sävy. Elikkä siinä on nyt sitten punasta, joka tuo esiin sitä vihreätä silmissä, mutta se ei kuitenkaan ole kirkas punainen, joten se ei näytä liian pelottavalta. Tässä on hennosti hohdetta, ja vaikka mä just sanoin, että älä laita sinne luomivakoon jotain shimmer-sävyjä, niin lähinnä mä viittaan siihen, että esimerkiksi siinä, missä tämä ja tämä väri tässä hehkuu kovasti, niin tämä nyt ei ole ihan niin kovasti valoa heijastava, vaikka tekeekin. Lisäksi sitä laitetaan vain kevyesti, eli mulla on se pehmeä sivelin siinä, johon mä, jota tuputtelen sinne väriin, ja sitten puhdistan sitä vielä vähän käteen. Idea on se, että saa siihen sellaisen kevyen värikerroksen, joka korostaa niitä silmässä olevia tiettyjä värejä, mutta että se ei varsinaisesti näytä, sillä ei varsinaisesti tehdä sitä meikkiä, sillä vaan korostetaan eri värejä. Ja sitten jatkan häivytystä, ja sitten jos tätä väriä tulee liikaa, niin kuin nyt mulla esimerkiksi kävi, niin sitten sitä voi tuolla voi sillä kulmaluun värillä sitten pelastaa sitä tilannetta. Ja edelleen sama sivelin puhistetaan vielä uudestaan, niin että saadaan varmasti kaikki pois. Sitten tarvitset matan, ihan sävyisen luomivärin. Ja nimenomaan matan, koska sitten sillä voi vielä korjailla, mitä ikinä siellä on tapahtunut. Jos laittaa shimmerisävyä kulmaluulta tänne alas asti ja häivyttää sillä tätä luomivaan väriä, niin voi luoja. Elikkä mattaa väriä ja asetetaan se siihen luomivärin, tumman luomivärin reunalle. Sitten kulmaluulle, niin kuin ihan tänne korkeimmalle kohdalle, mä laitan kuitenkin valoa heijastavaa väriä, eli tää on, tai helmies luomiväriä, tää on Wet n Wildin Natural Nude. Ja sitä tosiaan tänne vaan kulmakarvan tavallaan loppupäähän, siitä kulman korkeimmalta kohdalta kohti reunaa. Nyt näyttää siltä, että se nätti varjostus sieltähän katosi melkein kokonaan. Mut se ei haittaa, koska kun ollaan tekemässä juhlameikkiä, niin laitetaan värit silmiin, odotetaan hetki, voi tehdä vaikka kasvomeikin, ja sit käydään laittamassa ne uudelleen. Tällä lailla niistä saa paljon kestävämmän myöskin, ja tavallaan alkaa ne luomivärit reagoida ihon omien öljyjen kanssa, ja senkin puoleen on sit hyvä käydä uudelleen läpi niitä luomen värejä. Eli seuraavaksi aletaan työstää kasvomeikkiä, mutta sitä ennen mä otan hieman silmämeikin poista ainetta, Garnier Nordic Essentials. Laitan ihan vähän sitä pumpuliloppuun ja sit pyyhin täältä pois tipahtaneet luomivärit. Käytän kynää tämän silmän sisänurkan rajaamiseen, koska mä menen siellä tavallaan tonne silmän sisärajalle. Ja sitten nestemäistä rajausväriä tavallaan tänne luomen ylärajalle muuten. Koska sitten kun laittaa siihen esimerkiksi ripsitupsuja kiinni, niin ne sekoittuu paljon paremmin ne tupsut siihen vahvaan rajaukseen. Ja tämä oli Revlonin Colors Day. Taivutan ripset ja pistän ripsiväriä. Mä käytin ihan normi CoverGirlin Lash Blastia, mutta koska mun suunnitelma tälle illalle on lähinnä kuntosalille ja elokuvapoikaystävän kanssa, joten mulle tällä hetkellä merkitsee enemmän se, että mä saan sen helposti pois. Mutta ehdottomasti pippaloihin veden kestävä ripsiväri. Koska niin. Ja sen takia syy, miksi mä heiluttelen tätä Max Factoryn False Lash Effectia tässä, on se, että se taitaa olla tällä hetkellä markkinoiden ehdoton suosikki.